Pelaajapolun hengessä. Laaksen laittaa haastattelu on saapunut Kufu 98 päävalmentaja Jouni Jäntti. Tervetuloa. Kiitos. Katsojia ihmisiä kiinnostaa. Milloin miten päädyit Kufun tai Kupsin pelaajapolun yhteistyöseuran Kufun valmentajaksi? Ja kenen kanssa aloitit silloin? Joo, no silloin pari vuotta sitten niin Kufuhan oli jo niin kuin reservijoukkoina Kupsille ja me valmennettiin sitten A-junioria Räsäsen Markuksen Päken kanssa ja sitten siitä oikeastaan semmoinen luonnollinen siirtyminen sitten tapahtui Kufun valmentajas tämän reservijoukkosopimuksen tiimoilta ja koska niin suurin osa sitten niistä pelaajista, mitkä pelasivat meille jo A-ssa ja jo B-säkin, niin on niitä pelaajia, jotka sitten siirtyi sitten Kufuun pelaamaan. Että, ja meistä niin kuin Päken kanssa siinä sitten vähän niin kuin mukaan. Eli Päke on Markus Räsänen. Kyllä, kyllä. Teillä ehkä Päkeä kaikki tuntuu jopa paremmin. Joo, okay, kyllä. Totta, minkälainen tilanne oli siinä vaiheessa, kun Kufu otettiin haltuun Päken kanssa? No, tilannehan oli minusta hyvä. No okei, Kufu oli tippunut takaisin kolmoseen, mutta kuitenkin oli kokemusta kakkosesta jo pelaamisesta. Se kausi, minkä jälkeen siirryttiin sitten, pelaajia oli paljon, tosi paljon silloin, kun tultiin syksyllä ekaan harjoituksiin. Ja niin kuin sanoin, että sieltä A-juniorista nousi tosi paljon pelaajia sitten siihen rinkiin. Ja sitten siinä niin kuin oikeastaan vähän valitettavastikin siinä niin aika iso osa näistä vanhemmista Kupun entistä runkopelaajista sitten siirtyi pelaamaan muualle tai lopetti. Kuka mistäkin syystä, että mutta tilanne kuitenkin kun sanoi, että niitä oli niin paljon niitä, mitä nousi siellä, että pelaajia oli kiitettävän määrä silloin, mikä nyt tänä päivänä ei ole tällä hetkellä ei ole ihan yhtä hyvä, että se pelaaja määrällisesti. Kyllä, kyllä. Eli tuota kolmossa aloitettiin silloin? Joo, kolmossa aloitettiin silloin, se 15. 2015, kyllä. Ja se kausi meni hyvin, voitettiin Regels Cup ja noustiin kakkoseen. Viime kausi tietysti kakkosessa meni kansa hyvin, että oltiin lähellä päästä jopa karsimaan tuonne ykköstivariin, mutta nyt kuitenkin jatketaan sitten kakkosessa, mikä voi olla ehkä tällä hetkellä se oikea sarja porras tällä hetkellä tähän tilanteessa. Millaista jalkapallo Kufu pelaa sinun ja Päkeä Räsäsen valmennuksessa? No, tarkoitus on tietysti pelata enemmän tai vähemmän pallonhallintapeliä kuitenkin niin, että sitä pelattaisiin tuloksekkaasti sillä lailla, että me pystyttäisiin paljon pitämään sitä pallonhallintaa tuolla vastustajan kenttäpuoliskolla. Että se pallonhallinta ei olisi sitä, että meillä topparit pompottelee keskenään sitä palloa ja äänäs hallitaan sitä peliä siellä, vaan että se peli olisi sellaista, että se mahdollisimman paljon pyritäisi saamaan maalintekotilanteita aikaa. Ja sitten se kyllä hyvin, hyvin paljon perustuu siihen tiukkaan puolustuspelaamiseen, joukkueena puolustamiseen. Ja sitä myöten tietysti sitten saadaan pallo pois, niin jos pystytään sitten mahdollisimman nopeasti myös vastahyökkäyksiä tekemään, jos siihen on mahdollisuus. Onko siinä samankaltaisuuksia nykyisen Kupsin edusjoukkoilla? No sitä on ollut koko ajan samankaltaisuuksia, ihan sama rajamäen aikaankin, että kyllä me hyvin paljon niin kuin se pelin avaaminen ainakin niin kuin teoreettisesti pyrittiin tekemään samalla, tai oli niin kuin samanlaisia ajatuksia siitä. Se, että toteutuuko se samalla tavalla, niin se on ihan toinen juttu, että siihen myös vastustaja vaikuttaa niin paljon, että nyt voi olla, että Honsun kanssa on vielä enemmän se, että se peli pelattaisi sieltä alhaalta käsin, jopa topparit rakentaa sitä peliä. Meillä se on niinku ihan selkeä juttu, että topparit pyrkii rakentamaan peliä. Okei, tuolla liigassa se ei välttämättä aina mahdollista, että sen takia se ei välttämättä näytä ihan samalta se alhaalta lähteminen, vaikka ne ajatukset olisikin samanlaiset ja teoriassa niinku samanlaista, mutta niin kuin sanoin, siihen vaikuttaa niin paljon se vastustaja. Että kyllä, käyttävissä ole pelaajat myös varmaan. Kyllä, tietysti käyttävissä ole pelaajat, mutta meillä se oikeastaan ei vaikuta se niin paljon siihen, meillä on ihan sama ketä meillä pelaa. Pyritään tietysti saamaan ne pelipaikat sillä lailla ja ne pelaajat semmoisille pelipaikoille, ne pystyy toteuttamaan sitä haluttua pelisysteemiä. Ja niin kuin meillä on kuitenkin nuoria, joilla opettelemassa asioita, niin me ei niin kuin lähdetä pelaamaan ohi sen pelikirjan, mikä on ihan juniorikupsista lähtien, niin kuin mikä on juniorikupsilla se pelikirja, niin sitä me pyritään toteuttamaan. Tietenkin maustella sen takia, että jos on semmoisia vähän kypsempiä pelaajia, mitkä pystyy ehkä
monipuolisemmin sitä toteuttamaan, niin totta kai se vaikuttaa siihen tekemiseen sitten. Päkeen kanssa tietysti tulevan kakkosen kausi on tähtäimessä ja toukokuun alussa alkaa sarjakaus kakkosessa. Minkälaista kautta mahdollisesti odotat sillä? No joo, itse asiassa vappu aattona vielä tämän kuun puolella alkaa. Eli sarja Oulussa, Oulussa ja niin kuin sanoin tuossa, että aikaisemminkin tällä hetkellä pelaajatilanne on se, että meillä on aika vähän pelaajia ollut harjoituksissa johtuen siitä, että edustuksessa on paljon nuoria pelaajia, mikä on hyvä asia heille. Nyt on paljon, mitkä meilläkin harjoittelee pelanneet A-nuorten sarjassa, karsisarjassa pelejä, että on vähän semmoinen, ei ole niin selkeä tuntuma siihen joukkueeseen kuin oli vaikka vuosi sitten. Mutta toisaalta se, me uskotaan siihen tekemiseen, mitä me on tehty ja sitä myöten tietysti, että mitä ei ole vielä asetettu, mitä tavoitteita sarjaa sen kummemmin. Mutta tietysti, että peli kerrallaan lähdetään voittamaan. Että kyllä mä ei yhtä peliä lähdetä häviämään, mikä on klisee varmaan, mutta niin se vaan on. Kyllä. No, kakkosen C-lohko on mielenkiintoisen joukkue. Mitä ajattelet tällä tulevalla kaudella? No mielenkiintoisia joukkoja tietysti ihan ehdottomasti pitää sanoa tuon PK-nousia. On kuitenkin niin sanottu tämmöinen paikallispeli ehkä jollakin tavalla. Kajaanin molemmat joukkueet, Jyväskylässä tästä läheltä. Villiketut. Ja sitten tietysti mielenkiintoisia joukkueita, varmasti joku Tornio, mitä vastaa. En muista milloin lie pelattu esimerkiksi. Siellä on tietysti tällaisia sitten ihan uusia joukkueita, mitä vastaa on vähemmän tullut koskaan pelattua missään. Mutta varmaan nämä paikallispelit ehkä niin kuin lähinnä semmoisia, mitkä niin kuin varmasti sytyttää myös toivottavasti yleisöäkin, että tulee katsomaan. Kannattajille tämmöistä niin kuin perusteluja, minkä takia kannattaa tulla katsomaan Kuvun peliä tällä kaudella? Se on Areenalla. Niin, ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin, että meillä nyt tosiaan pelaa näitä nuoria kuopiolaisia paljon. Suuri osa heistä ovat A-ikäisiä, 97-96 syntyisiä, vielä nuorempia. Heidän kehitystään ja mahdollisuuksia sitten sitä myöten nähdään jopa yleisön se, että onko niillä mahdollisuuksia päästä pelaamaan ylemmällä sarjatasolla. Ja niin kuin mä sanoin tuosta, me pyritään pelaamaan sitä peliä omilla vahvuuksilla, rakentamaan sitä peliä. Se ei perustu hirveän paljon vastustajan hyvyyteen tai huonouteen, vaan pyritään kehittämään sitä omaa peliä koko ajan ja sen pelin ohella niitä pelaajia, että niistä kasvaisi sitten tuonne Kupsin edustusjoukkueen sen pelaajia ja miksei tietysti ylemmäksikin. Eli Kuvu on erittäin tärkeänä osana tätä pelaajapolkua. Joo, kyllä mä näen sen, että ehdottomasti on tärkeä polku näille nuorille, mutta miksi ei, puhutaan aina paljon näistä nuorista, mutta ihan samalla, että se polku voi olla vähän vanhemmallekin, että ei mun mielestä tuommoinen 25 kaveri vielä liian vanha ole pelaamaan, nousemaan liikaa pelaamaan, jos se saa hyvää harjoitusta ja hyviä peliä alle ja sitä myöten kehittyy liikapelaajassa, niin mutta se on ikärasismia ajatella, että se on liian vanha. Ihan sama kuin, että jos se 16-vuotias on vaan niin hyvä, niin sitten sen pitää pelata, ei se sitä iästä ole kiinni. Näihin miettein. Etenkin tähän loppuun laaksennaa otetaan pelaajapallon hengissä ja varrelta kuopillisen jalkapallon seuraajille ja kannattelee sekä nuoremmille junioreille terveisiä ihan tämän loppuun. No terveisiä vaan, että se ennen kaikkea nuorille se, että se omalla ajalla harjoittelu, mitä tosiaan näkee kyllä paljon tänä päivänä, kun tässä aika paljon tulee tässä stadionilla pyörittyä, niin näkee niitä omia harjoitteita tekemässä tätä pelaajia. Että siitä se kuitenkin lähtee, että joukkueen harjoitukset ei riitä siihen kehitykseen hyvin pitkälle, jos on käyvä joukkueen harjoitukset, sen takia mahdollisimman paljon omia harjoituksia. Ja sitten se, että se into ja kaikki on niin mukana siinä harjoittelussa, myös siinä joukkueen harjoitukset, sinne ei tulla vaan sinne tai mennä sinne joukkueen harjoituksiin niin sanotusti harjoittelemaan sen takia, kun on harjoitusohjelma merkitty, vaan että siihen keskityttää ja paneudutaan siihen harjoitteluun 100-prosenttisesti sen harjoituksen ajan. Silloin siitä, että saapii muut pelaajat siinä ympärillä, saat itse siitä paljon hyötyä ja valmentajat ja ehkä myös yleisöstä joskus. Siitä se lähtee. Se kannattajille, tulkaa ihmeessä katsomaan Kufun peliä mahdollisimman paljon, kannustamaan. Me pelataan kuitenkin väitän aika suhteellisen hyvää jalkapalloa ja yleisöön menevää. Ja nämä pojat tekee sitä, mitä äsken sanoin, ne tekee sitä innolla ja innokkaasti ja ovat keskittyneitä harjoituksiin ja peleihin 100-prosenttisesti. Näin ajatuksia vietteisiin. Kiitoksia Jouni.